No niin, terveisiä täältä Tiiosta. Täällä on ollut kiva viikonloppu. Naisporukassa ollaan täällä menty paikasta toiseen. Mukavaa ollut ja on muuten ollut ihan kiva paikka. Voisin tulla vaikka joskus toistekin. Nyt me ollaan täällä, mikähän tämän paikan nimi nyt oli. En tiedä, mutta tää Matildan järvi on tuossa ihan vieressä. Mä voin vähän näyttää teille sitä. Siinä on Matildan järveä. Olisikohan tää ollut Roosiniemi? Joo, saattaa olla Roosiniemi. Niin kuin näkyy, niin mulla pitää olla kaikki täydellistä. Mulla on ihan tyynyliinatkin mukana tää mun riipparissa. Sitten mulla roikkuu tässä, tää on silmälasipussi. Tässä on mun silmälaput, mä pystyn nukkumaan. Ja sitten mä pidän mun vaatteet tuolla, tai sitten mä laitan ne tänne